Stay fresh! No niin, morjesta, se on Teri täällä näin. Tervetuloa Splatoonin läppelun pariin. Viime jakso me aloiteltiin vasta tää peli. Tää oli tää kapteeni Mustekala ja meille tehtäväksi pelastaa niitä. Oliko ne nyt piruviekä? Mitä ne oli? Ne oli jotain sähkö jotain olevina. Jotain sähkökaloja ilmeisesti. Ja me vedettiin 1, 2, 3 leveliä. Nyt meillä on ilmeisesti toi bossifightti. Bossifightti meneillään, kun ollaan menossa siihen. Katsotaan päästämisiä. Accept mission, kyllä. Päästään ensimmäiseen bossiin. Kauankohan tässä kestää? Mä en tiedä, että tää on kakkosworldi saman tien. Itseasiassa mä oon tän bossifightin nähnyt. Tää vähän niinku sai meikäläisiä ostamaan tän näin. Tää näytti niin avesomelta, hyvältä näytti. Holy shit, what are you doing here, sir? Itseasiassa tää yrittää niinku stämpätä sut ja sit sun pitää kiivetä tän niinku yläpuolella. Mikäs se hullumpaa. Ja sitten ammutaan. Mikä tuo nyt onka? Takamus. Hui. Ai se meni automaattisesti tosta tohon noin. Tää on kyllä niinku... Mikä peli tästä tulee niinku mieleen? Ihan selkeä joku Mario. 3D World tai joku Galaxy bossi. Oli sitä, älä tuu mua päin. Noi. Sitten yritetään ampua tohon noin, kerkeenkö mä? Onko mä too fast? En ollut. Oli liian hidas. Oho, mä joudun vähän ales. Oli liian hidas. Terve. Oli sit. Noi. Nyt nopee. You can do it. Noi! Se automaattisesti sylkee sut pois tosta noin. Terve! Ui, nyt pitää mennä liikkuviin platformiin. Nice! Okei. Okay. Come here you! Oi! Melkein jäin alle! Hittolainen, mä en tarvitse kerkeä nää tota inkkaamaan vaan tosta noin. Entä tonne naatti? Noin, tule tänne! Noin! Hui! Nyt äkkiä! Hiljaa nyt mennään! Eikä! Fuck you! Tuu tänne! Ei hittolainen, nyt mä oon väärällä puolella. Voi vitsi, mä oon noobi. Jep! Meikäläinen sai rekti niinku heti! Ei se mitään. Lähdetään sitten alusta. Ai se äkkiä noin nopeesti. Se alkoi uudestaan tästä samasta. Aika nössö. Ois luullut tota, että se alkaa niinku kokonaan alusta. Tule nyt tänne. Noin. Pääsinkö mä tonne nytten? Noin. Se on hänessä! Riittääkö 3 kertaa? Vai joutuuko vielä 4. kerran? Räjähti! Okei, nyt on ihan kokonaan tota... Oi, me saadaan toi... Mikä toi olikaan? Toi! Lappunen, kun noita pitää ilmeisesti keräillä. Ei kai täällä mitään muuta. Kokonaan vihreitä, niinku meikäläinen. Vähän siistii. Terve! Au. Squash, mass. Game saved. Alas, to think they even have great octo-weapons on their side. At any rate, excellent work, Agent 3. Keep it up. It's still a long road to great Zapfish.
Nice. Se on complete. Anti-Octumus. Weapons prototypes, juu. Noita voi joskus iltalukemiseksi ottaa sitten ja lueskella noita, jos haluaa. Oho, menis rikki. Okei. The area gate has opened. Let us proceed to next area. Nyt me päästään seuraavaan maailmaan ilmeisesti. Slurp, slurp. Pea. Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Mihin me mennään? Onks tuo nyt eka taso sitten? Eka taso, mennään sinne. Ei kun ette, kun ei tää mikään taso ollut. Onks täällä sitten se eka taso? Tää on kutostaso. Find six more sapphires. Ei kai toi on vielä. Vielä toi, mihinkä pitää mennä. Mikäköhän on näistä ykköstaso? Onks tää mikään edes? Ei. Nope. Onko toi sitten muka, mikä pitää mennä? Tonne ilmeisesti sitten pitää mennä. Mennään sinne. Ei kai sillä järjestyksellä sitten mitään väliä. Noin. Meni kattilaan tai johonkin. Damn, son. Okei, onks meillä joku eri ase nyt? It's up to you. Oli, mitä tapahtu? Din, din, din. Okei, täällä on pommeja. Not bad, not bad. Anna vaan, että ne yrittää tulla meikäläistä kohti. Kiitos. Rupeekohan täällä tulee nyt niinku uusia vihollisia? No näitä räjähtäviä me ollaan nähty jo. Onko mitään muuta? Poliisit. Älä tuu tän... Noin, eihän ne ollu pahoja. Korjataan tosta vähän inkkiä. Noin. Päästään me tosta ylös. Päästi, nice. Too easy for me. Give me some challenging. Mikä tää? Oh, nice. Love riding a proper drift. And feeling the wind. My face. Okei. Okay. I'm too slow. Täältähän voi vetää 360 no-scope tonne mukavasti. Okei, täällä on näitä lisää näitä ropelle. Tuolla on vihulaisia. Onks tää tohon vähän inkki? Noi. Nyt ne kato tiedä missä mä oon. Tyn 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 tyn. Kuolkaa nyt, ei noin osu piru vielä. Noi, get wrecked! Vitsi, meikäläinen on MLG oikeesti. Kattokaa nyt, ei enää osu meikäläisen ollenkaan. Mitä tapahtui äsken? Meni kuvakulma ihan oudoksi. Kuolisiko se? Moi. I knew you wouldn't disappoint. Eikä mulla mitään tutkimatta tänne. Tin tin tin. Ei ilmeisesti. Oho. Ettei täällä sivuissa oo mitään. Mä haluun jättää sitä collectablea ollenkaan pois, kun se vähän harmittaa, jos se jää. Ei ainakaan näy tuolla. Noin. Checkpoint. Mikä tuo? Aa, siellä on noita... Näitä. Ihmettä, että se oli vihollinen. Get wrecked! Hui! Ai ne ampuu oikein tollain sarjaa takaisin. Noi! Nuo on vähän pahempia näköjä. Get wrecked! Noi! Nää on poikee tosissaan takaisin. Onko täällä mitään? Hetkonen, onks tuo alhaalla mitään? Kato siellä! No nii! Get wrecked! Se oli aika helpossa paikka. Ui, mennä uudestaan. Jotenkin teki niinku mieli tarkistaa, että olisiko se siellä. Olihan se siellä. Noi. Mikä tää on nää tästä nää? ZL. Nyt ei huoleta enää mikään, nyt voidaan mennä niinku... maaliin aika... Hetkone, don't fall. You know, inklings can't handle water.
Okei. Okay. Me ei saa tippua. Mitäs mä inka... Ui hittolainen, ois pitänyt inkata tää kunnolla. Oi! Noi. Ei se kuollutkaan, mitä ihmettä? No, oi! Mikä toi ilmapallo? Tuu tänne päin. Ah, sit tuli noit pallukoil. Get wrecked! Ei osunut. Noi! Hetkone. Tostakin pääsee ylös. Noi. Not bad. Ei huono. Kovertaas tää taas inkillä, niin mä pystyn menee nakkisuojaan. Noi, rikotaan toi. Vissiin varataan noit vihollisia. Damn. Nice! Tän, noi! Terve! Ui, kamala. Minkä tää tää näin? Mennään tätä turvallista reittiä. Täällä ei oo ketään! Tota pitää tota yhtä varo... Noi! Miten se osu muhu? Noi! Se näytti niinku, että se luoti meni tohon alas. En tiedä mitä tapahtui. Mennään launchpadi. Final checkpoint, okei. Okay. Mikä tapahtuu? Mitä on tullut tonne noin? Noi! Aika jännä. Noi! Oi! Ai se näkee mut. Aika jännän näköinen. Hui kamala. Hui jop. Kunnon nakkisuoja. Mä pääsen ylös. Meidän kuolee ihan varmasti. Noi. Terve! Kuollukka. Nice. Trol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 
Oho! Din din, tuolla niinku pohjassa tommosia. Pitäis käydä hakee. En minä jaksa. En minä niilata mitään. Okei, tuolla on toi. Joo. You are skid, you are quit now. Joo. Mennään maaliin. Otetaan tää tästä näin. Propeller lift playground. Se on hänes niin sanotusti. Ei oo sinänsä ollut vielä mitään haastavaa mun mielestä. No siihen bossiin mä menin kyllä kuolemaan. Näetkö mä täällä 06, joo. Ei mennyt nyt ihan järjestyksessä, mutta... Eikä sille niin väliä. You're a squid, you're a squid now! Noi! Onko täällä nyt sitten mitään? Onhan täällä joku. 07. Haluanko mä nyt tohon noin, kun toon tota... Niin, tota... Onko se on niinku helppous järjestyksessä tai jossain menee, en tiedä yhtä. Joo, no, tonne pääsee hyppäämällä. Du. Ah, vähän derppail. Noin. Siin oli joku. No niin, siinä on nelonen. Sinne niin. Tää on varmasti joku aika helppo. Vielä helpompi kuin toi äsken. Nyt on keltaista inkkiä. Bojoin. Okei. Tulemme tänne. Aika nice. Hui kamala. Meni vähän liian lähelle noita pommeja. Okei, mitä tapahtuu? Vitsi, nää on paljon pahempia nää jätkät. Moi. Oho! Tota mun ei pitänyt tehdä. Oho. Hui. Haha, get wrecked. Launchpad discovered. Okei, venaas nyt hetki.
Hetki, kun mä tutkin paikat. Elikkä sä haluut mennä tästä näin. Tuolla on vielä pari laatikkoa. Niin se ei ollut mitään. Hiiop! Voitais nyt mennä. Noin! Toi mukaan me spotataan taas sit toi... Octospell. Toi on vähän samalla kuin se bossi. Oi sua. Voi voi! Tapetaan se. Oikeet rekt. Se oli vähän heikompi versio. Noin. Hoppista keikkaa, mummukin pre... Ai, kaksi kappaletta. No, saisi olla vähän haastavampi noin. No, täällä mitään, ei ilmeisesti. Hiiop! Ai, ne saa tapettua tolla. Get wrecked. Noin. Tänne. Oi, oi, oi. Ei saa noin tehdä. Ne kuoli siihen, nice. Tää peli osaa kyllä vähän yllättää. Tommosia kunnon ansoi täällä nää. Toivon mukaan mulla nyt ei jäänyt ollenkaan sitä stämppiä, vaan miksi sitä kutsuta. Nää tänne. Checkpoint. Okei, tässä on ihan sikana näitä. Näitä. Mitä nyt onka? Kui kamala. Mennä tähän naatti tonne. Noi. Uudestaan naatti. Ei, noin osaa kyllä, noin osaa väistää ton naatti. Hyvin. Noin. Launchpad ahoi. Onko täällä mitään? Mennään kattoo ilmaa, että näkyykö täällä mitään. Ei kai näe. Launchpad ahoi. Eipä kai siinä muuta, mennään eteenpäin. Okei. Tässä mitään muuta. Mennään sitten tänne. Tirvi! Hemmeti pommeja vaan. Okei, mennään nyt sitten tänne näin, kun tää meni viimeksi. Tirvi! Oho. Ehkä tänne ei pitänyt mennä. Tää on joku ylimääräinen paikka. Eikö täällä nyt sit oo ollenkaan stämppiä, vai mikä se on? Mä haluun etsiä se. Noin. Terve. Kui kamala. Mene tänne. Saiks mä sen? Nice. No et kyllä kauhean pahassa paikassa ollu. Luulais, jos sai niinku noissa... Oho. Viimeisessä vitsyt kävi lähellä, etten kuollut. No se viimeisessä kentissä nää rupee olemaan vähän niinku pahemmissa paikoissa noin stämpit tai... tai muut. Oliks se... se oli tässä nää. Wow. Oli nelostaso. GG sanon minä. Guser, noi. Okei. Okay. Montakoa tasoa tässäkin on? Tässä on vissi... Tässä on vielä kaksi ennen bossia kai. Tuolta... Mehän voitais lopetella tää jakso tähän näin, ja sit seuraavassa jaksossa pelataan noin kaksi, ja jos keritään, niin bossifightti siihen vielä perään. Tosiaan, meikä oli Teri, me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes!